sä oot ollut monessa startupissa mukana, niin jos Helsinki olisi startup, niin minkälaiset sen kasvunäkymät olisi? Niin, jos pitäisi ostaa futureja, eli tulevaisuuteen sijoittuvia rahoituselementtejä, jotka kertoo yleensä siitä, että onko positiivisuutta vai negatiivisuutta luvassa, niin aika harva varmaan ostaisi futureja vuoden 2021 Suomeen. Mutta taas, jos sanotaan, että 90-luvun Suomeen, niin aika moni ostaisi niitä. Ja se niin kuin kertoo tämän Suomen yleiskuvan, että Suomen futurit ei ole nyt niin sanotusti arvossaan. Jos sitten miettii vähän vielä niin kuin kauemmaksi tätä asiaa niin kuin tulevaisuuden uskon kannalta, niin sanotusti eksternaliteetit ovat meitä vastaan. Eli kohtuullisen vanhaa porukkaa ja kohta kohtuullisen sairasta porukkaa. Ja kasvu on ollut aika anemista, että Johnny Åkerholm teki aivan loistava kirjoituksen vaasalaiseen pikkulehteen, jossa vähän kertova, että Suomi on, oliko se nyt 7. huonointa kasvua viimeiset 20 vuotta tehnyt maa. Niin siitä voisi niin kuin kysyä, että mikä on futurin arvo Suomelle. Mutta se hyvä puoli, että Helsinki ei ole Suomi, vaan että ihmiset valuu pohjoisesta niin sanotusti etelää kohti, niin se Helsingin futurin arvo Suomen mittakaavassa on hyvä. Jos Helsinki on startup, niin minkälainen startup se olisi? Taisi olla se kysymys. Kuten huomaatte, niin minähän vastaan mihinkään kysymykseen. Minäkin haluan politiikkaa. Eli vastuu jää täysin kuulijalle. Mä luulen, että se olisi joku semmoinen ei mikään gasellimaisen kasvun ketterä startuppi. Ja jos ottaa huomioon, että Helsingin kaupunki taitaa olla Suomen suurin työnantaja, eikö näin ole, 44 000 työntekijää, niin mä sanoisin, että se olisi semmoista vähän vihertävää savupiipputeollisuutta startuppina. Vähän vihertävä savupiipputeollisuus. Niin, kaikki voi mennä sinne. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin, kaikki voi mennä sinne Jätkäsaareen rantaa tai sillan kohdalle katsomaan, kun sitä hiilikasaa aina puretaan laivasta. Että maailman toinen kaupunki lämpiää kivihiilelle. No mitä pitäisi tehdä, että Kim Väisänen tähän startuppiin sijoittaisi? Minkälaiseksi sen pitäisi muuttua? Kim Väisänen pitäisi varmaan niin kuin täysin luopua periaatteesta ja siirtyä jollakin tavalla itsetuhoiselle linjalle, että se sijoittaisi ylipäätään kunnallispolitiikkaa. Tuossa niin sanotusti lämpiössä käydyssä keskustelussa yritin herroja muistuttaa, että kunnallispolitiikassa oppinen aika menee hukkaan. Et sä ensimmäinen ole, joka tästä muistuttaa, ja silti me hölmät ollaan tässä. Niin, se on aina hyvä, että joku haluaa yhteisiä asioita ajamaan. On siinä se hyvä puoli. Mutta miten Helsingin pitäisi muuttua? Helsinki on niin sanotusti pikkuhiljaa hiipuvan Suomen dynamo kuitenkin. Että on se nyt sentään joku lähtökohta. Että sentään dynamo alalla. No niin, päästiin tällaisella lisäksi. Vähän kuin apukoulun priimus, hyvin samankaltainen. Niin. Apukoulu pitäisi sanoa varmaan, että erityisluokan priimus. Erityisluokan ja niitäkään ei vissiin oikein ole riittävästi, että kaikki on pistetty samoihin luokkiin, mutta tämä on oma storinsa. Hiipuva apukoulun priimus, siltä se valitettavasti välillä näyttää. Mä mietin tuossa, kun Juha sanoi, että tuossa alussa totesi, että nyt sitten jo tuolla 70-80-lukujen taitteessa olevat pääsevät seuraavaksi rokotuksiin, että kummasta se kertoo, että edeltävät ikäluokat, maksaja- ja ikäluokat on niin pieniä vai että prosessi on tehokas. Toivottavasti siitä, että prosessi on ollut tehokas ja mahdollisimman nopeasti on saatu edeltäville ikäluokille piikkiä. Mutta vähän tuntuu, että kyllä meillä myös näitä maksajia on vähän. Mitä sä tekisit, että me saadaan oikeasti, jos me meinattiin tähän kyllä tulla, mutta kun tähän hiippuvuuteen jo mentiin, niin mitä sä tekisit, että me saadaan kansainväliset osaajat kiinnostumaan Helsingistä ja Suomesta? Ongelmahan ei ole se, että kansainväliset osaajat
on tai ei ole kiinnostuneita Helsingistä tai Suomesta. Ongelma on se, että ne kansainväliset osaajat, niitä on niin helvetin vaikea päästä praktisesti, eli käytännössä Suomeen. Että sehän ei ole kunnallispolitiikan asia, mitenkä Migriä pyöritetään. Mutta joskus, kun Jenkeissä aika paljon oli työmatkoilla, näin siellä sellaisen kyltin joku oli laittanut, että trespassers will be shot, survivors will be shot again. Voi kysyä, että miten hyvin jotakin organisaatiota hoidetaan, että akatemia, tutkija, korkeasti koulutettu ihminen menee sinne 4 junalla jonottamaan ja on 16 jonossa. Ja sitten sille sanotaan, että no sä saat ajan 4 kuukauden tai 8 kuukauden päästä Rovaniemelle, että voidaan käsitellä sun papereet. Se, että jos Helsinki haluaa olla niin sanotusti vetovoimainen ja haluttava paikka, niin käytännöt pitää hoitaa kuntoon. Ikävä kyllä ne käytännöt eivät ole teidän kunnallispolitiikkojen päätettävissä, vaan se, että miten esimerkiksi oleskelulupia saadaan, niin se on taas sitten valtakunnan politiikkaa, mutta kun pääsitte ekana sinne valtuustoon, niin siitä on hyvä yrittää hypätä sitten seuraavana eduskuntaan. Se kai se on jokaisella poliittisella toimijalla tavoitteena, baby steps, yksi kerrallaan. Mutta siis jos ulkomaalaiset tulee jonnekin Suomeen töihin, niin hyvin todennäköisesti tulee pääkaupunkiseudulle ensisijaisesti. Tosin tuossa alkuspiikissä puhuttiin Blankosta, niin Blankossahan oli ihan valtava määrä ulkomaalaisia töissä, jotka oli sinne sitten päätynyt puolisoidensa mukana. Suomalainen mies, kun on lökkänä, niin kun se tapaa ulkomaalaisen naisen, niin se lähtee sen naisen mukaan, ja suomalainen nainen, kun on päärätieto, niin se tuo sen miehen tänne. Mä sanoinkin siihen aikaan, kun mä olin Blankossa, että mä olen kiitollinen suomalaisille vahvoille naisille, jotka on tullut niin paljon erittäin hyvää työvoimaa Suomeen. Ja ne yleensä, kun sä oot naimissa, niin sä saat sentään jonkunnäköisen oleskeluluvan. Mutta jos sä tulet työn puolesta, niin ei saatana, ei käy. Tai tehdään se niin mahdottoman vaikeaksi, että ihminen jättää leikin kesken. Ja se on hyvä muistaa se, että niin kuin, tämä on kilpailubisnes. Niin kuin, joskus Paanasen Ilkan kanssa juttelin, niin Ilkka sanoi, että hän oli käynyt Espanjassa, tämä on niin kuin pre-korona. Siellä oli tehty niin kuin, tämmöistä niin kuin, osaamistaustaisten ihmisten. Oli, no, yleensä ohjelmoijia tai jotain muita vastaavia, joilla oli niin kuin korkea osaamistaso. Että niitä paperit käsitellään 2 viikossa. Niillä on oleskelulupa ja työlupa. Ja se Migrin jono, niin se on semmoinen paikka, että siellä kannattaa odottaa, mutta ei kannata olla pitkästyvää sorttia. Ja mun käsittääkseni kaupunki ei voi tehdä sille mitään, että se on eri vaalien kohde. Mutta jos Helsinki haluaa olla niin kuin houkutteleva kohde, niin käytäntöjä pitää toimia. Se tarkoittaa myös sitten tämä pääkaupunkiseutu. Se ei tarkoita pelkästään, että sä pääset maahan, mutta sitten sulla on niin kuin kansainvälisiä päiväkoteja ja ehkä kieliopetusta ja muuta. Et kun itse olin yrittäjänä, niin mä koko ajan pyöritin niille ulkomaalaisille työntekijöille. Pyöritettiin esimerkiksi kielikouluja. Firma makso. Muistelin, että olisi ollut tiistai-iltapäivisi, niin siellä ne tankkasi suomen kieltä. Sitten sä integroidit paljon paremmin porukkaan, kun sä saat myös kieltä. Onko tämä niin kuin, onko kaupungin tarjonta, kysyn tyhmiä, kun en tiedä, onko kaupungin tarjonta tässä ja yksityisen sektorikin tarjonta tässä niin kuin heikko? Mä en tiedä, oletko sä Paarisen kanssa sitä jutellut, mutta tiedän, että käsittääkseni he esimerkiksi perustivat oman päiväkodin, eikö niin, tuonne yrityksen tiloihin tai toimistorakennuksen johonkin kerrokseen, eikö niin? Osa on sellaista ideologista ongelmaa, että kun esimerkiksi, että ei saada perustaa, jotkut puhuvat, että ei saa perustaa yksityistä varhaiskasvatusta. Mutta mikäli joku ei tarjota esimerkiksi ranskan tai saksankielistä varhaiskasvatusta Suomessa, niin julkistetaan, että joku yksityisen pitää perustaa. Ja kannattaa pitää mielessä, että Suomessahan on siis itse asiassa satoja yksityiskouluja, jos kaikki lasketaan yhteen. Joo, ja onhan meillä yksityisiä päiväkotejakin. Tosin niissä on, ja ne välillä menee konkurssiin, koska se kuuluu markkinatalouteen. Se kuuluu välillä markkinaan, joo. Ja niissäkin on kyllä sellaisia haasteita sitten. Esimerkiksi henkilökohtaista avustajaa ei saa yksityiseen päiväkotiin, mutta ehkä me emme tässä mene päiväkotipolitiikkaan sen pidemmälle. Miten sä näet sitten... Päiväkotipolitiikka on enemmän lähemmänä teidän sydäntä kuin nämä maahanmuuttokysymykset. Suomessa kaikista maaleista tulee maahanmuuttovaalit. Niin. Tästä tulee teema.
Mutta ja päiväkoti ja sitten on lähellä sydäntä juuri 3 lasta tähän varhaiskasvatuksen palveluihin tuosta lähti laatikkopyörällä vaimon kyydissä ajelemaan. Mutta vielä pysytään tässä Helsingin houkuttelevaisuustekijöissä. Me puhuttiin Sutisen kanssa siitä, että kaupungit kilpailee myös yritysten niin kuin lokaatioista. Niin kuinka isona asiana tai näetkö ollenkaan merkittävänä niin kuin startuppien tai yrityksen perustamisesta kilpailun? Eli meillähän on Virossa naapurissamme, johon on prosessi sähköisesti lähteä perustamaan yritystä. Onko se sellainen asia, millä oikeasti voi olla niin kuin isossa kuvassa tämä vaikutusta vai onko se vaan niin kuin kiva asia? Tässä lähinnä mietin siis Helsinkihän tarjoaa paljon palveluita yrityksen perustamiselle Nykoossa, Marianolla ykkösessä. Kannattaisiko tämä suunnata kansainvälisesti? Joo, no siinä taas tullaan tähän maahanmuuttoon, että jos startup-viisumin saanti on tällä hetkellä helkkarin vaikeaa, niin se ei auta se, että Helsingissä tehdään niin kuin white cloud, eli tämmöistä niin kuin viimeisen päälle palvelua maahan tuleville firmoille. Musta se on niin kuin hienoa, esimerkiksi mitä Marianolla ykkössä tapahtuu, koska silloin kun setämies oli nuori, niin puhuttiin klustereista. Nykyisin klustereista ei enää puhu kukaan. Nyt se on platformi tai jotakin muuta, tai kauppapaikka. Mutta se, että on niinku jonkunnäköisiä yhteisöjä, mihinkä niinku firmat voi integroitua ja mennä, josta ne saa toimitiloja, sparrausta, apua, vertaistukea, niin se on hieno. Ja minusta Maria 01, se on hauska, kun siellä käy, no nyt korona-aika on käynyt vähän, mutta se population, sellainen kyltti, että niin kuin paljon siellä on porukkaa, niin se kasvaa joka kerta. Ja eihän kukaan perusta suuryritystä. Et se olisi niin kuin hyvä muistaa kunnallispoliitista. Ei ole silleen, että joku tulee perustamaan meidän kuntaan suuryrityksen. Ei, minne perustaan paljon pienyrityksiä, jostakin pienyrityksistä kasvaa pk-yrityksiä, jostakin pk-yrityksistä kasvaa vähän isompia pk-yrityksiä, jostakin yrityksistä. Määritelmän mukaan sitä täytyy olla 250 rajaa, niin tulee suuryrityksiä. Mutta ei ole silleen, että hei, minäpä perustan tässä firman ja siinä on nyt huomista lähtien 300 ihmistä töissä. Ei perusta semmoisia firmaa, vaan perustaa firmaa, jossa siellä voi olla Juho tai Timo tai Tiina tai Birgitta. Ja sitten ne lähtee kasvamaan. Osa kasvaa, osa ei. Ja siis kiitos, kun toimitatte kysymykset etukäteen, niin saadaan sitä spontaania keskustelua. Niin, on hyvä pitää mielessä, että ei kaikki firmat kasva. Ja tämä startup itse asiassa, nyt kun pääsen tähän lempiaiheeseen, niin kun on näitä kirjojakin tullut kirjoitettua, niin 99% firmoista ei ole startuppeja. Startupin määritelmä hieman vaihtuu, mutta siinä että se on kasvuhaluinen ja se on ulkoisesti rahoitettu tai ulkopuolista pääomaa. Et kun Suomessa on nyt perustettu viime vuosina noin 30 000 firmaa per vuosi, niistä se 300 saa suurin piirtein isommin ulkopuolista rahaa. 99% on ihan normaaleja firmoja, että joku perustaa oman hierontafirman tai oman konsulttifirman tai sitten se rupeaa leikkaamaan ihmisten hiuksia tai johonkin palveluammattiin. Niistä firmoista puhutaan hyvin vähän, kun ne on vähän tylsiä eikä ne näy missään. Ei niistä nyt Hesarissa kirjoiteta, että Pirkko ja Pekka hynttyyty yhteen ja he rupeaa tarjoamaan fysikaalista kuntoutusta. Ei se kiinnosta ketään. No niin, ei kiinnosta. No, paljon merkityksempisiä ne ei-startup-yritykset kuin volyymin kannalta. Mutta startup-firmassa on se puoli, että jotkut niistä startup-firmasta kasvaa aluksi mikroyrityksistä, pieneksi yrityksestä, pienestä yrityksestä, keskikokoisesta yrityksestä, keskikokoisesta firmasta suureksi yrityksestä. Ja siinä mielessä on hyvin tärkeitä. Niin, mä oon miten miettinyt startupin tärkeyttä myös sen takia, ennen kuin päästään Timon seuraavaan aiheeseen, niin mä oon pitänyt startupia myös sen takia tosi tärkeänä, että nehän siis houkuttelee Suomeen pääomia ja yleensä niin kuin tavallaan globaalisti erikoista osaamista. Eli, tai ainakin houkuttelee sit meitä kouluttautumaan tai kehittämään sitä jotakin uutta, jolloin tavallaan tippaakaan väheksymättä, niin kuin sanoit, nehän on volyymillisesti paljon merkittävämpi asia nämä yritykset, mutta startupeissa on se puoli, että niiden mukana tulee aina niin kuin myös
pääomia ja mahdollisesti jopa sit ulkomaalaisia pääomia, ja niin kuin tavallaan siinä ratkaistaan tyypillisesti uutta asiaa, kun se on rahoitettu. Joo, ja sanon, että jos katsoo viimeisintä pääomasijoittajia, FIBANin, eli Finnish Business Angels Networkin raportteja, kun sieltä räpsataa 500 miljardia rahaa maahan, niin kyllähän se jossakin näkyy. Niin. Jotakin sillä 500 miljardilla tehdä. Mutta isossa kuvassa, sitä en tiedä, mikä se pääkaupunkiseudun osalta on tai Helsingin osalta, mutta Suomessa investoinnit on niin aneemisia, että sillä ei edes kateta pääoma kannan kulumista. Ja tämä on se futuriasia, että miten näet Suomen tulevaisuuden. Ei minun tarvitse itse miettiä Suomen tulevaisuutta, mutta jos niin sanotu smart money, eli kaikki älykkäimmät ihmiset on sitä mieltä, että Suomeen ei kannata sijoittaa edes sen verran, että se pääomakanta pääomakannan kulumista enempää, niin se kertoo jostakin. Enitenhän tällä hetkellä rahaa saa semmoiset ennen puhuttiin jostakin Aasian tiikereistä, mutta dynaamiset maat, joissa on melko nuori väestö, jossa talous kasvaa, niin sinähän sitä kannattaa sitä rahaa kaataa, kun tiedetään, että sinne ne markkinatkin tulee syntymään. Just näin. No, passaako mennä vähän politiikkaan? Millä mielellä sä oot? Jostain luinkin, että sä oot intohimoinen politiikan seuraaja ja kommentoija, ja näin me ollaan kyllä tässä vuosien varrella opittukin. No, mitä sulla on päällimmäisenä nyt näistä viimeisen viikon härdelleistä? Että tässä ei oikein kukaan olisi selvinnyt ihan puhtaat jauhot pussissa, jos nyt ajattelen poliittisia puolueita, kaikesta siitä, mitä te kokoomuslaisina tietysti haluatte antaa näin, kun te poltitte saunanne kaikkein suurimmalla intohimolla. No en tiedä kaikkein suurimmalla, mutta meillä kaikilla on nyt kannettava. Teillä oli kaikkein onnistunein saunanpolttokampanja. Te poltitte oman saunan ja te poltitte sen oman talonne siinä samalla. Et kyllä nyt itsekritiikkiä voi vähän ottaa mä ymmärrän, että politiikassa pitää aina pitää puolustaa omaa viiteryhmää. Se onkin muuten politiikassa kaikkein älyttömintä, että sä joudut täysin idioottimaisia juttuja puolustamaan. Joskus kannattaa sanoa, että tämä on politiikka ja tämä oli kompromissi, me en ole yhtään tämän takana, mutta mä äänestän sen puolesta. Siis se on ihan sama, puolue kuin puolue, vuoron perään poltetaan sauna. Katsotaan vaikka tätä hallituskautta, niin startattiin liikenteeseen, ja Antti Rinne unohti, että mitä hän oli postiasiassa mennyt sanomaan, ja puhui täysin itsensä ristiin ja pussiin. Siis pääministeri. Pääministeri joutui eroamaan sen takia, että hän oli Sössökoski. Eli siellä vedettiin, poltettiin sauna tosissaan kivijalkaa myöten. He hoiti sen. No sitten keskustapuolueen puheenjohtaja osteli vähän koulutusta vasemmalta ja oikealta. No taas poltettiin sauna kivijalkaa myöten. Niin sitten mitä lähemmäksi tullaan, sitten päästään tämän vuoden puolelle. Kokoomus unohti, että onko se oppositiossa vai onko se hallituksessa, onko se EU-myönteinen puolue vai eikö ole. Ja sitten tuli tämmöinen uskomaton tyhjää poissa episodi, mikä on minusta todella hauska. Että aamulla vähän nuorempana veti vähän viinaa liikaa, niin ei oikein tiennyt, että missä on, mutta ei tiennyt myöskään, että kuka on. Ja tällä tavallahan kokoomukselle kävi. Et siis, noin, ja sitten vielä päivän päätteeksi tuli persut, jotka munasi itsensä aivan täysin idiotiksi joutavan päiväisellä länkytyksellä. Eduskuntaan kuuluu kyllä keskustelu, mutta jos ei kukaan kuuntele eikä käydä dialogia, niin se on ihan turha lukea jotain satuja. Eli tässä on kaikki päässyt munaamaan itsensä ihan täysillä. Ja sitten jos mietitään vihreät, jotka hiipuu siellä ihan marjojen rajamailla Sanna Marinin takana. Tilanne on hieman vähän Radio Suomi Pop tai Suomen radiokanavat. Että kaikki muut radiojuontajat on niin vaaleita, ne on hyvin kalpeita, kun ne kaikki on sillä jaajon varjossa. Sanna Marinin takana Ohisalolla on käynyt niin, että se on niin vaalea, kun se on Sanna Marinin varjossa ja just 10% kannatuksessa tulee tai heiluu siinä. Se on mielenkiintoinen tilanne.
Ja sitten meillä on niin kuin vasemmisto, joka on aina paukuttunut, että me ollaan kulttuuri- ja taidemyönteinen ja opetusmyönteinen porukka. Ja sitten ne ei saa edes niin kuin alkeellisinta asiaa niin kuin tapahtuma-alan tukea tai kulttuurialan tukea millään tavalla. Et mä tapasin tuossa kuntosalilla yhtä sinänsä tunnettua muusikkoa, niin se sanoi, että hän on peruntunut tässä reilun vuoden aikana 200 keikkaa. Hän oli saanut ensimmäisen tuen, joka oli niin kuin verojen jälkeen tuota, tai siis se sai joku tyyli 500 euroa jotain tukea, niin se laski, että hänen keikan arvo on euro 50 senttiä. Ja sitten me tuotettiin salille, että me ostetaan sut koko viikoksi musiisoimaan, että sehän maksaa 10, että tuota, pistänkö tilille vai annetaanko käteiselle. Niin politiikan olettamus, että jokainen polttaa vuorollaan saunan, jotkut polttaa sen niin kuin pelkästään omaa osaamattomuutta ja sitten niin kuin kokoomus, eli te poltitte ihan vaan omaa näppäryyttäni, että olipa kiva tämä tyhjä episodi. Miten sä, sitä oli vielä pormestari-asia, joka meni vielä enemmän päin perille. No joo, näin on. Tätä varten meitä uusia tässä tarvitaankin, niin jos me osattaisiin toimia jotenkin toisin, en tiedä. Se on varmaan juuri. Niin. Muistakaa, että oppositiossa on aina puhdas ja aatteellinen ja hallituksessa tai vallassa aina ahdas ja puutteellinen. Niin se tulee käymään teille. Se on ihan hyvä neuvo, kyllä tämä yritetään muistaa. Joo, tältähän se nyt on näyttäytynyt, niin kuin sanot. Mutta tavallaan eikö tämä ole reilu peli, että nyt ollaan vähän niin kuin puhtaalla pöydällä kaikki oikeilla asioilla, nyt sitten toivottavasti nimenomaan kunta-asioilla kisaamassa, muun muassa Helsingissä isoimman puolueen paikasta. Kun se yksi, mikä näissä harmittaa, on se, että me puhutaan aivan jostain muusta kuin niistä asioista, mitkä on kunnissa tärkeitä. Niin kuin mekin tänä aamuna maahanmuutosta. Niin kuin mekin tänään aivan kaikesta muuta. Musta, että totta kai ne kuntiinkin vaikuttaa, mutta ne varsinaiset kunta-asiat on sotea ja koulutusta ja rakentamista ja harrastuksia ja asuinympäristöä, et cetera. Et minkä sä nostaisit Helsingissä? Sä oot varmasti seurannut muun muassa tätä rakentamisesta käytyä keskustelua, niin minkä sanostaisit Helsingissä nyt olennaisimmiksi jutuiksi nimenomaan kuntapolitiikan näkökulmasta? Kyllä se niin kuin olennaisia asia on toimivat peruspalvelut. Niin kuin, vaikka miten puhuttaisiin kasvisruokapäivästä tai että tuota, missä saa polkupyörällä, missä ei saa polkupyörällä, mutta jos peruspalvelut ei toimi, niin eihän kunnan funktio on millään tavalla niin kuin kunnossa. Jos me katsotaan niin kuin valtiota, niin valtio on kaksi ylivoimaisesti tärkeintä tehtävää, mihinkä valtiot on perustettu, on sisäinen ja ulkoinen turvallisuus. Et jos sulle sisäistä ja ulkoista turvallisuutta, niin sä et voi rakentaa mitään muuta sen päälle. Ja kunnissa taas on toimivat peruspalvelut. Et niin kuin Juho on menossa piikille, minä kävin siellä viime viikolla. Erittäin hyvin toimiva peruspalvelu. Tosin toivon, että tämä peruspalvelu on vaan semmoinen tilapäinen. Että messukeskuksessa in and out siitä, kun näytin ekan kerran ajokorttia ovella siihen, kun oltiin täräytetty Pfizeria olkapäähän 4 minuuttia. Sitten, niin minusta se oli erittäin hyvin tehty. Ongelma oli vain se, että siellä oli liian vähän kävijöitä ja sitten tulikin, että oman ikäluokan ihmiset ei ollutkaan ihan täysillä niin kuin lähtenyt mukaan siihen. Mutta siis jos miettii ihmistä, että kun se aamulla herää, niin että onko se päiväkoti siinä lähellä vai käykö sille sitä, että se joutuu raahaamaan lapsen jonnekin toiselle puolelle kaupunkia, niin kuin pahimmillaan käy, kun päiväkodit on täynnä. Niin, siinä vaiheessa ei enää niin kuin hirveästi kiinnosta se, että onko soijapihviä vai onko jauhelihapihviä, koska vituttaa jo se, että kun vedät sitä kurahaalaria päälle, että nyt pitää lähteä suhaamaan johonkin ihan toiseen suuntaan. Että kunnat on viime kädessä niin kuin peruspalvelut, millä ne kaatuu tai nousee. Ja sitten seuraan tulee tietysti, että peruspalvelut pitää pystyä tuottamaan niin kuin kustannustehokkaasti. Ja musta on aina hauska tämä, että onko yksityinen vai julkinen. Niin mä annan nyt teille tämmöisen analogian, joka satui varmaan 15 vuotta sitten kuulemaan radiosta. Sillä oli saunaseuran puheenjohtaja. Häneltä kysyttiin, että kumpi on parempi, sähkösauna vai puusauna? Niin se vastasi tosi fiksusti se kaveri, että ei se kivi tiedä, millä sitä lämmitetään.
Että siihen vaikuttaa niin monet muut asiat, eli niin kuin ilmanvaihto ja tuota, kivimäärä ja noin. Että niin kuin voi olla erittäin hyvä sähkösauna ja todella huono puusauna. Niin mitä tulee näihin peruspalveluihin, niin kiinnostaako ihmiset, että miten ne tuotetaan ne palvelut, että onko se Touhulan yksityinen päiväkoti, Touhula taas mennä konkurssiin, tai ainakin velkasaneeraakse, vaiko se kunnan. Ei sitä kiinnosta. Sitä voi ihmistä loppujen lopuksi kiinnostaa, että se palvelu toimii, niin se on niin kuin järkevästi hinnoiteltu. Järkevä hinnoittelu on siis käyttäjämaksu tai sitten kunnallisvero. Minkälaisen, jos sä äsken puhuit, tai niin kysyttiin, että sijoittaisitko Helsinki, jos se olisi startup, niin minkälaisen, jos sä arvioit Helsinkiä nytten kaupunkina, eli jonka perustehtävä on näiden peruspalvelujen toteuttaminen, niin minkälaisen arvosanan sä annat Helsingille, ja miten se pärjää nyt sitten pitchikilpailussa muiden kaupunkien kesken? Mä niin, siis Suomessa kun on apukoulun premium, se ei hieman vaikeaa ole. Vaikeaa on kansainvälisesti. Ja mulla ei siis muiden maiden valtaosa tarkkaan asunut Etelä-Koreassa. Heidän julkiset palvelut tuli vähän huonosti tutuksi, mutta siis aina on parantamisen varaa. Nyt kun on taas kesäaika, mä tiedän, että Juhokin ajelee sähköfillarilla ja itse ajan sähköfillarilla. Mutta en uskalla tunnustaa sitä, kun se on identiteettipolitiikkaa, se ajaa sähköfillarilla. Se Helsingin ongelma on ehkä se, että Helsinki on vähän niin kuin kameli. Ja mikä kameli on? No kameli on komitean suunnitelma hevonen. Osa haluaa kaupunkipulevardeja ja osa haluaa hyvin löyhää rakentamista, toinen haluaa tiivistä rakentamista. Se ongelma tulee, että kun kaupunki on rakennettu vaiheittain, esimerkiksi polkupyöräily, niin on ne töölössä paikkoja, että sä pääset niinku ajamaan hyvin polkupyörällä sitä pientä punaista polkupyöräuraa. Sitten se vaan päättyy jossakin. Se jatkuu ja sä et yhtään tiedä, mihin mennä. Että se, niinku se peruspalvelu on niinku tiettyyn pisteeseen asti hoidettu hyvin, ja sitten sitä ei ole ollenkaan. Että sama kuin mä tuun täältä Kultahammas-saaristosta, eli Kuusisaari, Lehtisaari, Kaskisaari, on muuten alue, joka tasaveräisesti kilpailee West Endin kanssa Suomen parhaiten toimeen tulevia alueena. Niin, siinä on epäjatkuvuuspisteitä. Et mä pääsen esimerkiksi baanalla sitten siellä keskussa, niin on todella kiva ajaa, koska se on turvallista ja noin. Ja sitten taas pitkiä pätkiä, että sä et yhtään tiedä, missäkään tässä muuten menisi. Ja suosittelisin katsottavaksi semmoista sarjaa kuin The Wire. Jenkkisarja, vanha, mutta erittäin hyvä. Se kertoo niin kuin kunnallispolitiikasta, niin se osoittaa johtamisen tärkeyden. Siinä tulee niin kuin kuntaan tai siis kaupunkiin, Baltimoreen uusi pormestari, niistä vaan menee niin kuin yleisen töiden tai liikenne osastolle ja huutaa, että kadun kulmassa on rikkinäinen auto, että se pitää heti hoitaa pois. Sitten lyö oven kiinni, ja sitten ne rupeaa huutaa, että missä kadun kulmassa. Ja yhtäkkiä ne kerää niin kuin 25 tai 50 autoraatoa eri puolelta, kun hänelle ei kerrota, missä se on. Se vaan osoittaa sen, että hyvällä johtamisella asiat saattaa toimia niin kuin tehokkaammin. Ja siinä hyvässä johtamisessa olisi tietysti hyvä valtuusto olla paikalla. Että palaan tästä kasvisruokaa, että se on niin hyvin pieni, se on ihan mitätön osa Helsingin kaupungista, mutta joillekin se on niin kuin yhtä tärkeää kuin toisille maahanmuutto tai toisille intersektionaalinen feminismi. Pitää hirveästi ääntä jostakin mitättömästä asiasta, jolla ei kokonaisuuden kannalta mitään tekemistä. Mutta hyvät peruspalvelut. No jos mennään peruspalveluista yritysten palveluihin, niin Helsinki ei perinteisesti ole pärjännyt SY:n kuntabarometreissä ihan. Siihen on ymmärrettävästi, siihen on monia syitä, että miksi näin on, mutta viimeksi oltiin kokonaisarvosanassa 7. sijalla. Miten se sulle on näyttäytynyt? Oletko sä tutustunut ja perehtynyt näihin kaupungin elinkeinopalveluihin ja yrittäjille suunnattuihin palveluihin? Mitä vielä, mitä pitäisi siellä tehdä, että me ensin tällä kansallisella tasolla pärjättäisiin vielä vähän paremmin ja sitten pärjättäisiin myös kansainvälisellä tasolla?
Tuo on hyvä kysymys, mutta kun mä oon sieltä Joensuun seudulta kotosi, niin silloin kun olin aikanaan Hynysen Ilkka elinkeinoasiamiehenä, niin mä niin kuin tunsin sen henkilökohtaisesti. Jos mulla on jotain ongelmaa, niin mä saatoin Ilkalle soittaa, että hei Ilkka auta. Mä en usko, että ikinä Helsinki pystyy pärjäämään Seinäjoelle, joka on huomattavasti pienempi, kompaktimpi niin kuin, ruotsiksi sanotaan Enylite Petri, että pikkusen pyritään paremmin. Se, että Helsinki olisi ykkösenä, niin siihen on vaikea uskoa, koska isossa mittakaavassa niitä kysyjiä enemmän ja tarpeet on moninaisempia ja ehkä se on vähän kauempana. Mutta mun mielestä niin kuin tämmöiset niin kuin Maria 01 ykkösen tyyppiset ratkaisut, että ne on niin matalalla kynnyksellä, sä saat ehkä sen ensimmäisen toimitilan. Tosin tietysti nyt korona-aikana on huomattu, että ei kukaan enää tarvitse toimitiloja, niin ne on sitten monesti on niin tämmöiset neuvonta- ja auttamispalvelut, että ne on siinä alkuvaiheessa niin kuulla-arvoisia. Et sen sijaan, että sulla annetaan rahaa, niin sulla annetaan vähän oikeita neuvoja. Ja siihen taas auttaa sitten, että sulla on erinäköisiä niin kuin organisaatioita Maria sisällä tai sulla on yrityskummeja tai mitä tahansa ne onkaan. Mutta luodaan puitteet sille tekemiselle ja auttamiselle. Et mä itse esimerkiksi olen niin kuin tällä hetkellä Fibanin, joka on siis enkelisijoitusyhdistyksen mentori. Mentoroi uusia enkeleitä ja heti ensimmäinen sanoi, että älkää saatana laittako rahoja ne startuppeihin, tähän viette kaikki. Että sille päästään aina liikenteeseen. Mutta niihin mä ehkä panostaisin siihen, että on niin kuin hyvin matalan kynnyksen kysymyspalveluja ja auttamispalveluita. Kun mun mielestä kunnan tehtävä ei ole hölvätä rahaa startupeille. Et se on tyhmiä startup-sijoittajia ja Business Finlandia, pankkia ja rahoitusyritysten tehtävä. Ei kunta ole pankki. Ja se on aina huono puoli, kun kuntara lähtee yrittäjäksi, niin se ei yleensä pääty hyvin. Sä hait tuossa, puhuit siitä, että hyvä johtaminen on tärkeää kunnissa, The Wireissa pitääpä katsoa. Ja sitten aikaisemmin puhuttiin, että puolueiden kyvystä polttaa saunojansa vuorotelle. Ja tämä politiikka, kun sä seuraat sitä intohimoisesti, niin mitä meidän pitää tehdä, että tästä politiikasta saataisiin niin kuin järkevämpää? Että onhan tämä... Mä oon itse sitä jonkin verran pyrkinyt avaamaan tämän asiallinen empatia kautta, että me päästäisiin parempaan keskustelukulttuuriin ja ymmärtämiseen ja me ei niin kuin myytäisi meidän poliittisia hankkeita niin kuin sloganeita, vaan pystyttäisiin keskustelemaan itse asiasta. Tästä on hyvä esimerkki vaikka nyt valtakunnan politiikassa mun mielestä tämmöinen, kun kokoomus sanoo, että paikallinen sopiminen ja sitten Demari sanoo, että työehtojen heikentäminen. Ja siitä ei pystytä keskustelemaan siitä, mikä se asia on, eli että tehdäänkö me yksi tessi, joka valtakunnallisesti toimialakohtaisesti on voimassa, vai tehtäisikö me monta. Vaan sitten se niin kuin tavallaan tällaisella terminologialla häivytetään. Sote-uudistuksessa on ollut niin monta eri termiä maakuntamalleista lähtien, jotka tavallaan on myöskin musta niin kuin haittaa sitä keskustelua siitä, että miten erityissairaanhoito näivettyvissä maakunnissa hoidetaan, minkä mun mielestä niin kuin sote, tai mikä mun mielestä on se ongelma, mikä pitäisi ratkaista. Niin mitä politiikassa voidaan tehdä ja miten meidän pitää tehdä toisin, jotta tämä johtaminen paranee julkisessa vallassa? Niin, mikä se oli? Keskusteleva empatia. Mikä se oli se termi? Asiallinen empatia. Asiallinen empatia. Niin. Mä luulen, että meille kaikille tekisi hyvää yrittää niin kuin ymmärtää sitä toista ihmistä. Niin kuin, että mitä hän sanoo, mitä pelkoja siinä on, tai mitä pelkoja hänellä on. Ja musta niin kuin tämmöiset niin kuin ympäripyöreät termit, niin kuin reiluus, oikeudenmukaisuus ja solidaarisuus. Kuka tahansa voi määritellä ne ihan omalla tavallaan. Esimerkiksi koko verotus, että haluttaa oikeanmukaista verotusta. Toiselle se tarkoittaa verojen laskemista ja toiselle reilua verojen kiristämistä. Sama termi. Mut mun mielestä aina kannattaa yrittää keskustella. Ja itse kun on tämmöinen Twitter-nisti, niin kuin ainoastaan vierotusta vaille valmis addikti, niin enemmän nyt seuraa siellä sellaisia ihmisiä, jotka
mun kanssa eri mieltä, koska ei samanmielisten piirissä, niin sä et kehity ollenkaan. Nyt on enää ainoastaan yksi asia edessä, että se yrittäisi vielä ymmärtää, eikä vaan väärin ymmärtää. Koska väärin ymmärtäminen, siinä mä oon aika hyvä. Sitä mä osaan kyllä tehdä ihan koko rahalla. Mutta siis kunnallispolitiikka on keskustelemista, että tuleeko keskusta tunnelia vai ei, tuleeko Jätkänsaareen tai Länsisatamaan siltaa vai ei. Ne on kaikki keskustelukysymyksiä. Mm. Ja se on hyvä puoli, että jos Helsingissä olisi vallassa vaan kokoomus, tämä olisi ihan hirveä kaupunki. Mutta jos täällä olisi vallassa vaan vasemmistolainen liitto, tämä olisi vielä hirveämpi kaupunki. Et niin kuin, absoluuttinen valta ei ole koskaan kenellekään tehnyt hyvää. Jos ette usko sitä, niin katsokaa naapurimaahan Venäjälle, että miten Putinille on tehnyt tämmöinen niin absoluuttinen valta, miten hyvää. Et niin kuin, kunnallispolitiikka on kumminkin keskustelumissa ja sopimispeliä ja viime kädessä kompromissien teko. Mutta sitten aina kun se keskustelu loppuu, niin silloin kaasa alkaa. Mutta eikö sitten niin, että kun tämä on noin käytännöllistä, tämä on niin vaan yksinkertaisten arjen asioiden hoitamista, niin voitaisiko me keksiä tähän joku muu malli kuin poliittiset puolueet? Mitäs me tässä ideologioilla tehdään? Mä luulen, että aika moni ei ole politiikassa ideologian vuoksi, vaan ihan niin kuin käytännön syystä. Ne tietää, että jos mä en ole, niin joku vielä huonompi on tässä mun tilalla. Enkä mä pidä teitä kahta millään tavalla huonoina vaihtoehtoja. Me tehdään sellainen miljoona huonompaa vaihtoehtoista. Jos mietitte, että joku on huono poliitikko, niin sitä aina kannattaa muistuttaa mielestä. Aina on Ano Turtiainen. Että asiat voi olla aina huonommin. Näinkin. No hei, mennään nyt vähän vielä tuonne, kun talousmiehiä on tässä alakkain tai rinnakkain tai kuinka me kunkin kuvaruudulla ollaan, niin mennään nyt vähän vielä näihin isoihinkin juttuihin. Elvytys, sen tarve, nämä kokoluokat, ajoitus, miten nämä on sulle näyttäytynyt? Pitkällä kokemuksella niin mä arvaan, että sulla on tähänkin pureskeltu mielipide. Mitä pitäisi tehdä niin Euroopan tasolla kuin Suomen tasolla? Ihania nämä kuntapolitiikan kysymykset. Niin kuin EU. Eikö ole? Mä ajattelin, että pakko tästäkin on sulta kysyä. Joo. Se on kompromissi. Se on niin kuin vuodessohva. Vuodessohva on kompromissi. Se on helvetin huono istua ja todella huono nukkua. Niin elvytyspaketti on niin kuin vuodessohva. Tosi sen vastapainona todennäköisesti, jos se kaatuisi nyt, niin olisi jonkunnäköinen, ainakin lyhytaikainen markkinakaos tai niin kuin epävarmuus, ja se on vielä huonompi. Että ei se nyt montaa euroa per suomalainen per vuosi maksa, että jos on, tässä on 200 miljoonaa ja vuosi, eikä ole noin pyöreisti jos jaetaan se, niin se on 40 per henki. Et kun sitä vertaa vaikka siihen, että sitä 40 euroa, vertaa sitä 40 euroa vaikka siihen, että suomalaiset laittaa keskimäärin 600 euroa vuodessa veikkaukseen ja alkoholiin, niin ihan ok sijoitus. Et niin kuin, yleisesti ottaen niin kuin tämmöiset niin kuin epävarmuustilanteita markkinoilla huonoja, kun ei luoteta. Ja sitten jos paketti kaatuu, no okei, EU:n 7 vuoden budjetti on siihen olevina sidottu, mutta sitten vaan spinnataan se ulos. Sanotaan, että nyt meillä on 7 vuoden budjetti tässä ja tämä paketti on erikseen ja ehkä vähän yritetään neuvotella sitä. Mutta se oikeastaan niin kuin valtakunnan politiikassa ongelma on se, että ei voi olla siten, että hallitus on opposition suosiollisen äänestyskäyttäytymisen varassa. Että jos ruvetaan vaatimaan, että opposition pitää äänestää hallituksen esitysten mukana, niin sitten se ei ole enää demokratiaa. Sitten se on yhtenäistä Venäjää. Se on semmoinen ikävä fakta. No kävikö tässä niin, kun sä seuraat intohimolla politiikkaa, niin tässähän siis perustuslakivaliokunta vaati sitä 2/3 enemmistöä ja sattumoisin, vaikka toki valiokunnan tehtävä on vaalia perustuslakia eikä tehdä puoluepolitiikkaa, niin keskusta
poltti saunansa ja äänesti sen 2/3 enemmistö. Oliko tämä pelkkää politikointia ja taktikointia? Oliko tämä tapa kriisiyttää tämä hallituksen päätös? Ei, vaan siellä käytiin kokoomuksen sisäistä puheenjohtajakisaa, että Häkkänen ja kumppanit ajoi omaa agendansa. Ja itse asiassa oli nerokas peliliike keskustalta. Jos keskusta olisikin äänestänyt perustuslakivaliokunnan kuulemien asiantuntijoiden valtaenemmistön mukaan, niin olisi menty yksinkertaisella enemmistölle, mutta itse asiassa keskustahan pelastan pelin hyvin, eli ne äänesti sen 2/3 puolesta, eli ne talutti teidät kokoomuslaiset jakkaralle, laittoi näppärästi köyden kaulaa ja sitten sanoi, että potkaisee itse tästä tuoli alta, jonka te sitten näppärästi teittekin, mikä oli niin kuin sinänsä niin kuin näin siinä kävi. Jälkikäteen miettiin, että tämä oli aivan loistava veto keskustapuolta tehdä näin. Ja se alkupää sitten, että tämä kokoomuksen nuiva kolmikko, Rydman, Häkkänen ja kuka se nyt on kolmas, joka on siellä perustuslakivaliokunnassa. Niin Rydman ja Westman. Niin Westman, se on kokoomuksen nuiva kolmikko, niin sortuvat oman näppäryyteensä. Joskus kannattaa muistaa, että on semmoisia kavereita, että ne kannattaa pitää teltassa sisällä ihan vain sen takia, vaikka niiden kanssa tulisi toimeen, koska kun on teltassa teidän kanssa, niin ne kusee teltasta ulos eikä sinne sisään, jos jätät ulkopuolelle. Siinä on kyllä semmoinen kolmikko, että mä ihan täysin sitä mieltä, että he lorotteli sieltä teltan ulkopuolelta oman teltan sisälle. Mut loistava peliliike keskustelta. Niin. Toisaalta sitten taas kummastuttaa se, että kun se nimenomaan on, sen heti näki, että toi oli peliliike perustuslakivaliokunnassa, niin mä oon ihmetellyt sitä, että miten keskusta on päässyt tästä operaatiosta niin vähällä. No mä tiedän, meidän porukka hoiti sen. Naru ja teille tarvittiin jakkara ja teille tarvittiin koukku. Niin kyllä. Sitten itse laitoitte sen naru sinne koukkuun ja kiipistä jakkaralle. Ja niin kuin joo, mä tiedän. Oli tyhmä kysymys multa, että miksi kepu pääsi vähällä. Joo, me Timo maalasi itse nurkkaan ja huomasi sitten, että ei saatana, että nyt loppu maali ja pensseli on kädessä. Miten joo. Mutta kyllä se perustuslakivaliokunnan, jos sillä on ollut vähän heikosti uskottavuutta tähänkin asti, niin vei kyllä viimeistäkin uskottavuutta siltä, että siitäkin sekin on poliittinen. Joo, seuraavassa äänestyksessä ollaan taas yksimielisiä, mikä se sitten onkaan. Nämä on kivoja teidän kunnallispolitiikan kysymys. Nyt mä päästän kautta perustuslakivaliokuntaan. Päästäisikö seuraavaksi kehitysapuun ja taas maahanmuuttoon? Mennään sinne ja maahanmuuttoon takaisin. Ei, tullaan pois tuolta, mutta oli pakko. Kyllä totakin nyt oli pakko vähän tässä ruopia tätäkin asiaa. On sitä sen verran tässä kaiveltu. Pitääkin niin kuin perustella sillä, että kyllä aika paljon sitten kuitenkin, niin kuin me ollaan lähdössä politiikkaan, niin aika paljon sitten, kun sä kannat puolueen viiriä, niin tietenkin ne asiat, mistä ihmiset puhuu, on aika paljon valtakunnallinen politiikka. Ja siitäkin pitää jollakin tavalla osata selittää, ja siitä pitää kertoa kantansa yllättävänkin useassa paikassa, mikä on sinänsä ihan hyvä asia. Mutta mä oon itse havainnut, että nämä vaalit, tai oma havainnointi, en tiedä johtuuko se siitä, että tässä on ollut niin monta saunaa palamassa, mutta nämä kuntavaalit on toistaiseksi aiheuttanut aika vähän kiinnostusta. Jaatko politiikan seuraajan analyytikkona saman havainnon? Ehkä. Eikö se ole politiikkamainen vastaus? Niin meinasin vielä sanoa sen tuohon äskeiseen keskusteluun, että eilisen Maikkarin kyselyn mukaan noin 40% äänestäjistä oli sitä mieltä, että valtakunnan politiikalla on paljon tai erittäin paljon merkitystä kunnallisessa äänestyspäätöksen teossa. Katsoit vasemmanpuolisen maista käppyrää. Niin oli, siellä oli samansuurune. Samansuurune, että ei ole merkitystä. Just näin. Ja sitä paitsi kunnallisvaaleissa, nyt mennään rimahipoa yli 50% äänestysaktiivisuudessa. Sitä mä voin ymmärtää, että käydään presidentinvaaleissa innolla äänestämään, ei ole mitään helvetin väliä. Se on ihan sama meillä, vaikka niin kuin Kermit olisi Muppetsousta presidentinä. Ei me huomattaisi, koska sillä on hyvin vähän valtaa. Että okei, se voi olla vähän unirukkarivaltaa.
Ja sitten ihmisen kumminkin eniten vaikuttaa, että onko se päiväkoti lähellä tai toimiko vanhustenhuolto tai saatko piikin olkavarteen. Että niin kuin, se vaali, joka on kaikkein niin kuin lähinnä sun jokapäiväistä elämää. Että aurataanko sinun katu tänäkin talvena viimeisenä? Aurataan, mutta sinun katu on aina viimeinen. Muistakaa se, että Helsingin kympille terveisiä, mutta se on loistava humorata jo osoitus. Laitetaan vaan Twitteriin, että nyt tulee lunta ja sinun katu on viimeinen, joka me käydään auraamassa. Niin kunnallisvaalit on tärkeimmät vaalit ihmisen asumisen kannalta ja sitten ihmiset kaikkein laiskimmin äänestää siinä. Se on aivan järjetöntä. Ja sä oot ollut mukana tukemassa myös eri poliitikkoja taloudellisesti ja muuten ja puheillasi, ja tässäkin olet niin kuin tavallaan meitä tukemassa, kun suostuit meidän piinapenkkiin. Onko sun ajatus... Mä luulen, että olet teille enemmän piinaavaa kuin mulle tuota. Ei ole. Miten sä itse näet, että poliitikkojen ja tavallaan äänestäjien dialogin pitäisi mennä? Tuotko sä niin kuin fiksuja ihmisiä, tuotko sä puolueita vai tuotko sä niin kuin asioita, mitkä on tärkeitä tulevaa kaudella? Onko sulla nyt niin kuin tärkeintä esimerkiksi siinä paitsi äänestyskäyttäytymisessä, mutta myös sitten, että mihin lähdet, niin se, että mistä ehdokkaat puhuu vai minkälaisia ne on vai mitä väriä ne kantaa? Kyllä kannattaa aina yrittää fiksuja ihmisiä tukea, olipa ne missä puolessa tahansa. Me katsotaan vaikka Anna Kontula, joka väittää olemassa Suomen ainut kommunisti eduskunnassa, niin häntä parempaa ihmisoikeusihmistä ei ole olemassa. Ja olipa sitten oikeastaan kysymys, jos haluat niin kuin nähdä, että miten siihen voi varsin objektiivisesti suhtautua, niin kannattaa käydä lukemassa, mitä Anna on sanonut. Esimerkiksi vaikka perussuomalaisten jarrutuskeskustelusta, mikä hän oli hyvin kiteytti sen, että puhe kuuluu eduskuntaan. Hänkin on joskus puhunut 1,5 tuntia jostakin aiheesta, että sen rajoittamisen kanssa pitää olla todella maroillaan. Mutta joo, yritän tukea fiksuja ihmisiä. No, vielä kaikista puolueista. Ollaan vielä Helsingissä. Pormestari... keissiin jossain vaiheessa viitattiin, en mene siihen, vaan menen tähän malliin, että onko se, kun tämä on hyvin käytännöllistä tämä kaupunkien työ ja myöskin silloin kaupungin johtaminen liittyy hyvin paljon jo käytännön asioihin, onko tämä meidän pormestarimalli sun mielestä se oikea malli vai pitäisikö meillä olla palkatut kaupunginjohtajat niin kuin monissa muissa kaupungeissa on? Jan Vapaavuori taisi jo kertoa, että tämä malli ei ole hirmu hyvä. Niin sano. Olen hänen kanssaan samaa mieltä tästä, että niin kuin, tämähän niin kuin, tämä on uudelleen taas lainattuna se vuodessohva. Tässä ei ole hyvää istua, eikä tässä ole hyvää nukkua. Että, niin kuin, tässä yhdistyy niin kuin kahden mallin huonommat puolet. Ja sitten, että sulla on niin kuin poliittisesti valitut pormestari, apulaispormestarit, joiden alla on itse asiassa sitä porukkaa, niin kuin pyörittävät ihmiset. Eli se voi kysyä, että onko tämä suuri erityisavustaja, valtiosihteeri Armada saanut hirveästi aikaa tässä tällä hallituskaudella. Mutta se on se, että mä ymmärrän, että teille kunnallispolitiikassa rakkiintuneelle henkilölle, niin kuin teillekin tulee joku päivä käymään, niin pitää jostakin saada se vihreä oksa ja hyvää liksaa. Niin miksipä ei sitten pormestarimalli. Sitä paitsi eihän kunnallisvaalit ole pormestarivaalit. Ihan hyvin voisi päättää, vaikka on suuri puolue Helsingissä. Toivon sen, että se on kokoomus, koska ne vaihtoehdot on vielä huonompia. Voisi muut päättää, että ei me otetakaan kokoomulaista pormestaria. Että otetaan vaikka vihreä tai demari. Persuus on todennäköisesti ei kumminkaan. Helsingin väestöprofiililla tulisi olemaan, että et voidaan äänestää niin. Tietysti se, että mitä järkevää se on ja mitä se tekee politiikan uskottavuudelle ja mitä se tekee politiikan toimintakyvylle, on taas ihan toinen juttu. Kaikki on mahdollista. Juuri näin, näinhän se on. Mutta sen jälkeen pitäisi sitten kyetä vielä tekemään yhteistyötä, niin juuri näin, että se toimintakyky todennäköisesti heikkenisi. Joo, ja sitä paitsi Juhanasta tulee oikein hyvä pormestari. Se on hänelle kylläkin rangaistuspaikka, mutta hän on hyvä pormestari. Mä vähän samaa mieltä, että mä olen osittain surullinen, että Juhana niin kuin,
jää jonkin verran kuitenkin valtakunnan politiikasta pois. Jatko Surunen. Niin, tai sitten hän on pari vuotta siinä ja sitten huomaakin, että kansanedustajan työ oli parempaa. Näinkin voi. Mietitäänkö mielessä, että Erkki Tuomioja oli apulaiskaupungin johtaja hyvinkin pitkään ennen kuin palasi valtakunnan. Just näin. Joo. Juuri näin. Joo, vielä... Juhan, niin ole hyvä vaan Juha. No jatka vaan Juhanasta, jos sulla on Juhanasta. Ei mitään, menisin pitää pienen kannatuspuheenvuoron Juhanasta ja ekonomistina ja johtajana, mutta ei mun tarvitse sitä toistella. Että me tiedetään, että hän on aidosti hyvä ehdokas siihen, että ajatteleva ja jolla on vielä johtajakokemusta. Joo, ja mä oon ollut tosi iloinen kyllä Juhanan noita debatteja katsellessa, että siellä on tota keskusteluhalukkuus kohdilla. Että toivottavasti meillä olisi, hän saisi myös sen niin kuin pragmaattisen yhteistyön näiden apulaispormestarien kanssa, koska se on niin kuin vähän musta tässä mallissa just hassua, että pormestari ei pääse niin kuin toimivaa johtoryhmää oikein, tai vaikea koota se toimiva johtoryhmä ja saada sitä kautta niin kuin johdettua kaupunkia. Mutta mennään vielä hetkeksi valtakunnan politiikkaan, koska mä muistan, että kun sä oot kirjoittanut siitä, on jo aikaa, että Suomi on Italian tiellä. Ja tota, sit mä mietin tätä elvytyspakettikeskustelussa, niin tää sun kirjoitus on tullut monta kertaa mieleen, että pitäisikö elvytyspakettia kannattaa jo ihan senkin takia, että ei siinä monta vuotta mene, kun Suomi on siellä nettosaajapuolella. No, montako vuotta siihen menee? Toivottavasti siihen menee ikuisuus, koska se ei ole meidän etu. Mutta siis, että aikoinaan Suomea pidettiin Pohjolan Japanina joskus silloin 80-luvun lopulla, kun oli todella korkea talouskasvu. Ja sitten Suomi olikin Pohjolan Japani, tai on tullut Pohjolan Japaniksi siinä mielessä, että kasvu on ollut todella kitulialasta. Ja Japanissakin aivan täysin niin kuin talousromaatti todella pitkäksi aikaa ollut deflaatiossa. Mutta siis Italiahan me ollaan siinä mielessä, että meillä on melko suuri niin kuin ikääntyviä ikäryhmä meidän kasvuaneemista. Ja aina niin kuin muititaan Italiaa, koska se on niin kuin helppo. Kannattaa aina ottaa viholliset kaukaa ja ystävät läheltä. Italian sopiva kaukana, että siinä on Alpit välissä. Mutta siis aina sanotaan, että Italian taloudenhoito on pöyrysyttävän huono. Itse asiassa se ei ole pöyrysyttävän huono. Heidän niin kuin nettovelka oli sanotaanko siellä 50% kantturoissa siellä 80-luvun lopussa. Se todella nopeasti kasvoi sitten siis niin kuin 50-120. Ja siitä se sitten, kun talous kasvoi kumminkin hieman, niin se laski se velan suhde BKT:hen. Ja nyt se ongelma on sitten, että kun ei ole enää talous kasvanut Italiassa, niin se velka on todella suuri versus BKT. Ja huonommassa tapauksessa, jos Suomi ei pääse talouskasvun tielle, niin se, että jos meillä on nyt sanotaan, että se hyppää vaikka, ollaan optimistit, että se hyppää vain 80%. Mutta mikäli käy siten, että ei ole kasvua, niin se voi mennä 100% yli. Ja mä olen aina velkakammonen ihminen firmoissa ja muuten. Nyt mä ymmärrän, että ei velkaa ongelma. Velka on ihan jees homma, jos sille velalla saadaan niin kuin kasvua aikaiseksi. Mutta jos päädytään semmoisen tilanteesta, että niin kuin velka kasvaa, mutta talous ei kasva, niin suhde muuttuu epäterveeksi ennemmin tai myöhemmin. Ja tuossa välillä ennustettiin, että korot pysyy pakkasella seuraavat 10 vuotta. No okei, nyt näyttää siltä, että inflaatio hiipii sieltä niin sanotusti. On muuten taas kunnallisvaaliteema. Inflaatio hiipii sieltä niin kuin kuvioon, niin hyvin äkkiä voikin olla se, että korot on pakkasella seuraavan vuosikymmenen, niin ei olekaan todellisuutta. Mutta aina voi ostaa bitcoinia, dogecoinia ja kaikkia muita. Yes. Hei, meillä vissiin kelloaikaa alkaa lähestyä puolta, että me joudutaan kohta lopetteleen. Mä luin jonkun haastattelun, jossa sä seuraavasta kirjasta totesit, että joko parisuhteista tai supermyyjistä, ja nyt on vissiin myyjistä tulossa. Joo. Miksi siihen päädyit? No, eikö tämä toinen ollut kiinnostavampi vai? Ei voi uhrata omaa parisuudetta. On varmaan hyvä vastaus, mutta siis halusin kirjoittaa kirjan huippumyyjistä. Ja
itse asiassa, kun tämäkin loppuu, niin siitä menee muutama minuutti, niin palaan taas niin sanottu suolakaivokselle. Mutta mun mielestä niin huippumyyjät, eli siis oman alansa ammattilaiset, jotka tekee todella hyvää tulosta firmoilleen päivästä, viikosta ja vuodessa toiseen niin on ansainnut omaa kirjassa. Että aika monista ihmisryhmistä on kirjoitettu kirjoja niin kuin yrittäjistä ja urheilijoista ja exitin tehneistä ja ovimiehistä ja niin kuin hyvin monista ammattiryhmistä on tehty kirjoja, mutta huippumyyjistä ei ole sinänsä kirjaa kirjoitettu. Myyjistä on jotakin kirjoitettu, mutta nyt kirjoitetaan kirja huippumyyjistä. Siinä on 16 kovan huippumyyjän paketti ja huippumyyjät on vähän niin kuin poliitikot, että heidän pitää kaikki lupaukset, mutta pitää olla yrittämättä luvata mitään. Yes. Mielenkiinnolla odotetaan. Joo, myynti on allekirjoittaneelle lähellä sydäntä erinäisistä syistä. Et muun muassa varmaan mä veikkaan, että sun kirjaa, ja tää vinkataan sinne myös, niin käytetään varmaan tuolla ekonomienkin myyntikoulussa opuksena, että et sinne tarvitaan aina hyviä teoksia ja hyvää kamaa. Näin niin sanotusti ei nälkäkirjailijana, niin pitää aina sanoa, että ostakee. Yes. No niin. Pitääkö meidän, Juho, alkaa pistää pakettiin tätä aamua? Eiköhän meidän kannata näin tehdä ja päästää kirjailija työnsä ääreen. Kiitoksia, Kim, hyvästä keskustelusta. Ja tämä on taas antanut meille eväitä siihen, miten politiikassa ja vähän kuntapolitiikassakin toimia. Ja ensi tiistaina meillä on samaan aikaan kauppahalli kivijalkakauppias Juusto Ansa -yrityksestään tuttu Laura Salonen. Laura on ihana ihminen, valmasti parempi vieras ja haukkuu vähemmän kokoomusta. Katsotaan. Saa arvostella. Ja aivan kuuluu demokratiaan. Niin. Ja silloin se tosiaan kannattaa tulla kuululle. Hän on oikein valosa, iloinen persoona. Puhutaan keskustan elävöittämisestä, mistä oli juuri Hesarissakin taas juttua ja kritiikkiä, ja se on mielenkiintoinen aihe. Mm. Onko se autoilukysymys vai mikä kysymys se oikein on, että keskustakin olisi vetovoimainen shoppailupaikka. Tonni autolla juustoa ostamaan, niinhän se meni. Suurin piirtein, näin juuri. Hyvä. Yes, hyvä. Kiitos Kim, hienoa, että pääsit mukaan, ja kiitos kaikille linjoilla. Me palataan taas ensi tiistaina. Yes, kiitos. Kiitoksia. Anteeksi.